Olette toiminut tasa-arvon edistäjänä monin tavoin. Naisjärjestöjen keskusliiton puheenjohtajuuden lisäksi olette ollut naisjärjestöt yhteistyössä Nytkis ry:n puheenjohtaja, keskusta naisten puheenjohtaja myöskin vuosikymmenen 1994-2003 sekä muun muassa tasa-arvoasiain neuvottelukunnan puheenjohtajana 2003-2007. Mitkä ovat tasa-arvon edistämisen tulevaisuuden haasteet? No ensinnäkin meillähän on tasa-arvolaki ja Suomessa noin päällisin puolin asiat ovat erittäinkin hyvin. Meillä naisten osallistuminen politiikkaan on hyvin korkealla tasolla, mutta sen sijaan talouselämässä ja yhteiskunnan muiden vaikuttajien paikoilla naiset kyllä vielä luistavat aika pitkälti poissaolollaan, vaikka naiset ovat hyvin koulutettuja, mutta meillä naisilla on vähän geeneissä semmoinen vaatimattomuusgeeni, joka lähtee siitä, että me emme ensimmäisenä arvosta omaa osaamistamme ja omia vahvuuksiamme, vaan tyydymme liian vähän, että meillä pitäisi olla pyrkyä enempään. Silloin me päästäisiin huomattavasti paremmin eteenpäin, koska naiset varmasti osaavat ja selviytyvät, mutta itsetunnon kohotusta tarvitaan. Ja se onkin Naisjärjestöjen keskusliiton ja naisjärjestöjen yksi tehtävä, kannustaa naisia ja saada naisille vahvempi itsetunto. Se on semmoista samalla vähän koulutustyötä. Sitten kun tasa-arvolaki meillä on, niin tasa-arvolain mukaiset sukupuolivaikutusten arvioinnit lainsäädäntötyössä esimerkiksi ovat vähän lapsen kengissä. Niitä ei kunnolla tehdä. Nyt mä odotan kuitenkin, että tähän tulee korjaus, koska valtioneuvoston kanslian yhteyteen, pääministerin kanslian yhteyteen tulee ihan erillinen elin, toimielin, joka on lähtenyt liikkeelle eduskunnan tarkastusvaliokunnasta, jonka jäsen olin viime vaalikaudella. Ja siellä me kiinnitimme erityistä huomiota siihen, että nämä päätösten, lainsäädännön päätösten ja kaikkien ohjelmien ja vastaavien vaikutukset pitäisi arvioida siitä näkökulmasta, että miten ne vaikuttaa naisten ja miesten asemaan yhteiskunnassa. Ja uskoisin, että nyt tämä vaikutusten arviointi, onko se nyt lautakunta vai mikä se virallinen nimi tulee olemaan, niin sen tehtävä on sitten suorittaa tämä tasa-arvolain mukainen vaikutusten arviointi ja tehdä se huomattavasti perusteellisemmin. Meillä on nyt menossa tämä sosiaali- ja terveydenhuollon suuri sote-uudistus, joka koskettaa pääosin naisvaltaisia aloja. Sen vaikutus siis naisten työmarkkina-asemaan ja naisten työpaikkoihin tulee olemaan hyvin merkittävä. Ja sen takia Naisjärjestöjen keskusliitto nyt tiukasti vaatii, että hallituksen pitää sote-ratkaisun vaikutukset sukupuolten väliseen tasa-arvoon arvioida prosessin joka vaiheessa. Siitä me tullaan pitämään tiukasti huolta. Eli no sitten on ihan oma kysymyksensä työelämän ja perhe-elämän yhteensovittaminen. Meillä on siellä vielä haasteita. Suomessa pitäisi olla joustavampi työmarkkinakulttuuri ja siinä työnantajat on erittäin keskeisessä roolissa ymmärtää se perheen tarve silloin, kun on ne ruuhkavuodet menossa, lapset pieniä, niin silloin pitäisi olla niitä työaikajoustoja, koska sitä kautta me säilytetään naiset työmarkkinoilla, mutta annetaan heille myöskin mahdollisuus selvitä niistä perhevelvoitteistaan. Ja tämä voi totta kai koskea yhtä tavalla miehiä, koska perheessähän se valinta tehdään kumpi niistä lastenhoitovelvoitteista enemmän vastaa. No sitten tietysti naisten euro on se 82 senttiä, että siinä meillä on vielä kirittävää ja kysymys kuuluukin, että tässä asiassa nimenomaan naisten vahvalla itsetunnolla pitäisi olla rohkeutta vaatia palkankorotusta niin kuin miehet vaativat jo toisena vuonna, kun ovat työsuhteen aloittaneet. Eli tutkimusten mukaan miehillä on rohkeutta vaatii jo toisena toimintavuonna palkankorotus itselleen, kun naiset harkitsevat sitä vasta neljäntenä tai viidentenä työssäolovuotena sen työnantajan palveluksessa. Ja tässä on sellainen paikka, missä naisten pitää nyt itse petrata. Että kyllä meillä on myöskin vähän naisten omissa asenteissakin korjaamista. No sitten kysymykset siitä, että millä tavalla yleensäkin nämä yhteiskunnan säästöt, joita nyt joudutaan tekemään, niin miten ne koskee sekä nais- että miessukupuolta. Siellä on erittäin merkittäviä vaikutuksia esimerkiksi naiseläkeläisiin ja heidän köyhyytensä. Meillä on tänä päivänä jo ihan selkeä kasvava joukko naisia, jotka elävät köyhyydessä eläkeläisinä. Ja näitä asioita naisjärjestöjen varmasti on jatkossa entistä ponnekkaammin hoidettava, koska saattaa olla 400-800 euroakin naisen eläke pienempi samasta työstä saman työnantajan palveluksessa, koska se on vuosien kymmenten aikana se ero kasvanut.
Ja tästä pitää päästä pois. Me ei voida hyväksyä sitä, että naisten eläkkeet on selkeästi miesten eläkkeitä huonompia. Ja nyt sitten, kun uusi eläkelaki juuri viime viikolla eduskunnassa hyväksyttiin, niin sen mukaanhan sitten koko työssäoloaika vaikuttaa. Ja silloin naiset ovat haastajan asemassa näiden perhevelvoitevuosien takia. Että tässä on niin kuin meillä mietittävä ja vaikutettava. Että haasteet eivät ole loppu, mutta yhdessä niitä tehden päästään kyllä varmasti eteenpäin. Meillä on kuitenkin erittäin hyvä pohja. Suomalaiset naiset ovat onnistuneet rakentamaan yhdessä miesten kanssa erittäin tasa-arvoista yhteiskuntaa, jossa on paljon hyvää, mutta vielä paljon haasteita. Naiset ovat kuitenkin enemmistö myös Suomessa. Miksi naiset eivät toteuta tasa-arvoa enemmistön voimin? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys. Meillä on eduskunnassa 84 naista muistaakseni 200. Meitä ei ole siellä vielä 101. Kysymys on siitä, että naisten pitää vaaleissa äänestää enemmän naisia. Meillä on edelleen naisia, jotka eivät ole tässä asiassa valveutuneita, vaan ovat valmiita tukemaan miesehdokkaita. Totta kai se on jokaisen valintakysymys, mutta naisilla on mahdollisuus lukumäärästään johtuen, plus sitten siitä, että naiset äänestää vaaleissa miehiä aktiivisemmin. Monissa vaaleissa se ero on saattanut olla jopa 2%. Eli meillä on kaikki valtit käsissä, kun vaan niitä käytetään ja valitaan enemmän naisia eduskuntaan. Toisaalta mulla on sellainen tulevaisuuden visio, että tämä tasa-arvolaki tulee olemaan 10 vuoden päästä erittäin tärkeä miessukupolvelle. Kyllä ne naisten esimarssipolitiikassa on aika vahvaa ja siihen uskon, niin silloin tasa-arvolaki suojaa, että miehiä on vähintään 40% niissä elimissä, mitkä valitaan sitten vaaleilla valittujen elimien alapuolelle.